Tervetuloa tähän itsensä arvostamisen ja sisäisen luottamuksen herättämisen meditaatiolle. Tämä meditaatio syntyi sisäisen johdatuksen kautta hetkestä, jolloin minulle muistutettiin, että todellinen arvo ei tule siitä, mitä me teemme, vaan siitä, kuka olemme olemuksemme tasolla. Tämä on kutsu palata takaisin sydämesi keskukseen, siihen paikkaan, jossa arvosi on aina ollut, koskemattomana ja täydellisenä. Monet meistä ovat elämän aikana omaksuneet uskomuksia, jotka ovat saaneet meidät epäilemään itseämme. Sanoja, arvosteluja, kokemuksia, jotka ovat jättäneet jäljen. Mutta tänään, tässä hetkessä, sinun ei tarvitse todistaa mitään. Sinun ei tarvitse olla parempi, vahvempi tai erilainen. Sinä olet jo riittävä. Sinä olet jo arvokas. Sinä olet jo kokonainen. Etsi itsellesi mukava asento, istuen tai makuulla. Anna kehosi löytää tuki, joka kannattelee sinua. Sulje silmäsi ja keskitty hengitykseesi. Huomaa vaan sitä, että miten hengität ihan tavallisesti. Ja sitten hengitetään 3 kertaa syvään sisään nenän kautta ja suun kautta ulos. Tunne, kuinka jokainen uloshengitys vapauttaa jännitystä ja epävarmuutta. Ja jokainen sisäänhengitys tuo mukanaan lempeyttä, rauhaa ja luottamusta. Tunne, kuinka kehosi muuttuu raskaammaksi ja rennommaksi. Tunne, miten sun jalat ja kädet pehmenevät ja avautuvat. Miten sun hartiat ja kasvot muuttuvat rennommaksi. Olet turvassa. Nyt tuo huomiosi sydämesi alueelle. Tunne, kuinka siellä on lämmin, lempeä energia. Sinun olemuksesi valo. Tämä valo on ollut siellä aina. Vaikka olisit joskus arvostellut itseäsi tai epäillyt omaa arvoasi. Tänään sallit tämän valon tulla jälleen näkyväksi. Hengittä syvään sydämeesi. Ja uloshengityksellä kuvittele, että jokainen hengenveto vapauttaa sinusta pois kaiken, mikä on estänyt sinua näkemästä ja arvostamasta itseäsi täysin. Jos ajatukset lähtevät harhailemaan, anna niiden vaan mennä.
Sinun tehtäväsi on vain sallia. Sallia olla tässä hetkessä. Sallia tuntea. Sallia avautua. Kuvittele nyt, että sydämessäsi syttyy pehmeä, kultainen valo. Se on sinun arvosi valo. Se on sielusi totuus. Hengittää tähän valoon. Salli sen kasvaa, laajeta ja täyttää koko rintakehäsi. Ja salli sen kasvaa ja täyttää sitten koko vatsan, selän, koko kehon. Jokainen hengenveto vahvistaa yhteyttä tähän valoon. Ja jokainen uloshengitys vapauttaa itsearvostelun, epäilykset ja pelot. Sano hiljaa itsellesi. Olen rakkauden arvoinen. Olen hyvyyden arvoinen. Olen oman luottamukseni arvoinen. Luotan sisäisen johdattukseeni. Luotan sydämeni viisauteen. Luotan elämän kulkuun. Kun mielesi rauhoittuu, kuvittele seisovasi valon lähteellä. Tämä valo virtaa ylitsesi kuin lämmin kultainen sate. Tämä valo on sinun korkeampi minäsi, puhdas tietoisuutesi. Se muistuttaa sinua. Sinun ei tarvitse todistaa mitään ollaksesi arvokas. Olemassaolosi on jo lahja. Sydämesi on lahja maailmalle. Salli tämän tiedon täyttää sinut kokonaan. Tunne, kuinka jokainen solusi alkaa muistaa oman arvonsa. Kuin jokainen solu heräisi ja muistaisi. Olen tärkeä. Olen osa suurempaa kokonaisuutta. Toista hiljaa mielessäsi. Olen riittävä juuri sellaisena kuin olen. Olen unelmien arvoinen. Olen levon, rauhan ja ilon arvoinen. Sallin itseni olla ihminen, herkkä, vahva ja avoin. Asetta käsi sydämellesi ja sano itsellesi, luotan itseeni. Luotan omaan polkuuni. Sallin oman arvoni näkyä. Tunne,
kuinka sisäinen tilasi muuttui avaraksi ja valoisaksi. Tämä on luonnollinen olotilasi. Tämä on paikka, johon voit aina palata. Tuo nyt huomiosi takaisin hengitykseen. Tunne, kuinka jokainen hengenveto yhdistää sinut maahan ja elämään. Tunne kehosi paino ja voima. Hengitä syvään sisään ja ulos. Anna rauhan levitä kaikkialle kehosi. Kun olet valmis, alat vähitellen tuoda tietoisuutta ympäröivän tilan. Kuuntele ääniä. Liikutta kevyesti sormiasi ja varpaitasi. Ota vielä yksi syvä hengenveto ja uloshengityksellä avaa hitaasti silmäsi. Sano hiljaa itsellesi. Olen arvokas. Olen luotettava. Olen läsnä. Muista, voit aina palata tämän meditaation äärelle, kun kaipaat muistutusta siitä, kuinka tärkeä ja arvokas olet, tai haluat vahvistaa yhteyttä sisäisen voimaasi. Ja jos tunnet, että tämä meditaatio kosketti sinua syvästi ja haluat mennä vielä syvemmälle, vapauttaa vanhoja traumoja, vääriä uskomuksia, lupauksia tai sidoksia, jotka eivät enää palvele sinua, sinua saattaa kutsua kvanttihypnoosi, eli sisäisen viisauden sessio. Se on syvä energiatason ja tietoisuuden prosessi, joka auttaa sinua ehkä näkemään ja parantamaan ne mallit, jotka estävät sinua elämästä omassa voimassasi ja virrassasi. Kvanttihypnoosisessiot pidetään yleensä WhatsAppin kautta, joten sä voit osallistua mistä tahansa maailmassa, missä tahansa oletkin. Jos tunnet kutsun, niin kirjoita kommentteihin, että haluan osallistua sessioon, sitten mä otan sinun kanssa yhteyttä. Tämä voi olla seuraava askelesi kohti sisäistä vapautta, paranemista ja oman arvon tunnistamista. Kiitos, että olit mun kanssa sen meditaation aikana. Ja seuraavaan videoon. Moi moi!